Metallikulttuuri tarkoittaa mulle varmaan musiikkia kavereiden kanssa vähän yhdessä oloa kautta tekemistä. Ja sitten yleensäkin semmoista rentoa elämäntapaa. Ville on 24-vuotias baarimikko, joka soittaa kitaraa Akma-nimisessä bändissä. Joanna on 27-vuotias opiskelija, joka myös työskentelee baarissa sekä festareiden anniskelualueella. Baarihommien lisäksi heitä yhdistyvät Oulu ja heavy metalli. No kyllähän tietenkin kun kotona on, niin musiikki pauhaa koko ajan. Ja se aika monesti on metallia ja väittävät, että muka pukeutumisessa näkyy, mutta se nyt on mielikuvia. Kyllä se välillä on aika kaukana mistään metallista, miten mä pukeudun. Aina vaan, että vaatekaappi nyt on aika lailla mustaa, mutta on tosi helppo pestä pyykkiä. Olen elämäni aikana nähnyt tuollaiset noin 300 uniikkia artistia tai bändiä livenä. Niistä suuri osa on metallia, mutta jonkun verran olen löytänyt itseni muun muassa Dingon keikalta, mikä nyt sentään on saatana käytännössä. Joo, siis mun musiikkimaku on todella laaja, että kun iskelmäpaarissa myös teen hommia, niin mulla tulee sitten kuunneltua myös sitä humppaa huvikseen kotona. Ja rockia ja poppia ja akustista musiikkia tosi paljon. Stereotyyppinen metalli-ihminen pukeutuu mustaan. Evarin hiukset ovat pitkät ja tatuoinnit ja levistykset ovat yleisiä. Bändien sanoituksiin haetaan inspiraatiota fantasiasta, mytologiasta ja historiasta. Kulttuurin visuaalinen ilme kulkee käsi kädessä musiikin synkän tunnelman kanssa. Metalli-ihmiset niin roolipelaa ja tätä rataa eteenpäin. Jokainen heavy-mies on vähän nörtti. Ei tarvi mitään sellaista perkele imakua pitää tai muuta. Ei tarvitse poseitella tuolla kaupungilla. Mutta kyllähän sitä pääsääntöisesti varmaan metallia kuuntelee ja kyllä sitä pukkeutukin sitten. Aina kun se siltä tuntuu, niin laittaa ne remeelit päälle. No, eiköhän se ole siitä, kun yleensä metallibändin musiikki, ei se nyt sitä hilpeimmästä päästä ole ja siellä harvemmin niissä duurisävelkulukuissa mennään, että kyllä sellaista mollivoittoista synkempää vetoa, niin siihen passaa siihen yleiseen olemukseen, että ollaan sitten vähän myrtsimmän näköisiä niissä kuvissakin. Että niin, jos kuolemasta laulaa, niin hankalaa se on sirkuspuku päällä, niin on pomppia. Mutta Metallikansan tummanpuhuva, kuolemalla ja kauhulla flirttaileva ulkomuoto herättää toisenaan myös ennakkoluuloja. No siis ainahan niitä kuulee. Heti kun on mustaa kampetta, pitkä tukka, niin on saatanan palavoja ja kirkon polttaja ja jos mitään muuta. Mutta sitten taas monesti kuulee taas sitten sitä, että kun tutustuu johonkin ihmiseen, jolla on ollut ennakkoluuloja, niin sitten ne on taas ihan, että hetkinen, että sä ollutkaan yhtään semmoinen tyyppi. No tietenkin jossakin kohdassahan se oli hirveästi sitä, että kaikki, jotka kuuntelee metallia, on hirveän vakavia, ne ei hymyile koskaan. Puhumattakaan siitä, että kaikki palvoo saatanaa ja uhraa eläimiä ja lapsia tuolla hautuumaalla. Et sitähän se joskus tuntui olevan, että silloin 90-luvun lopussa oli kumminkin ne palottelusurmat ja tämmöiset, jotka on varmasti vaikuttanut asenteisiin ja mielipiteisiin. Ja kyllähän niistä on aina haluttu vetää näitä yhteyksiä, että se ja tämä ja tuo, joka murhasi 700 ihmistä, niin kuunteli Rammsteinia, niin sehän nyt tarkoittaa sitä, että se musiikki on pahaa ja saatanallista. Ne on kaikkein ihanimpia keikkoja, missä on näitä heavy-ihmisiä, kerran ne on rauhallisia ja porukka osaa olla hyvin täällä, että ne kuuntelee musiikkia, dikkailee sitä ja viettää hauskaa, että ne on sillä tavalla rauhallisia hyviä iltoja. Oululainen metallikulttuuri on vuosien saatossa muuttunut ja laajentunut. Kaupungin sijainnilla on oma vaikutuksensa metallikulttuurin kehitykseen. No ensinnäkin se, että täällä on pohjoisen pienistäkin kunnista ja niin edelleen tänään muuttaa paljon jengiä. Esimerkiksi minäkin alun perin Kuusamosta kotoisin.
Ja siellähän me oli vahva metallikulttuuri myös, joka oli hyvin pieni paikka. Ja sieltä lähti bändejä silloin 80-luvun puolen välistä kuitenkin metallimusiikkia aika paljon. Ja loppujen lopuksi kaikkiaan se kasaantuu sitten tänne. Se on vähän niin kuin lumipallopyöry, että kun siinä se vahva porukka on, niin siihen tulee lisää ja bändejä syntyy, on projekteja ja niiden myötä syntyy lisää bändejä. Kyllä silloin 2000-luvun alussa vielä metallikulttuuri oli monesti semmoista tiukkapipoisempaa ja oli hirveän paljon enemmän kaikkia skenepoliiseja, että jotenkin tuntuu, että arvioitiin sen perusteella, että mitäs tietää bändistä ja mitenkäs pukeudut. Varmaan siinä mielessä on ollut metallikulttuuri muodostunut, että nyt on enemmän niin kuin eri genren bändejä. Että jos miettii, niin ennen kaikki bändit oli jotakin melodista death metallia, mitä lie. Mä en itse genreistä tykkää yhtään muutenkaan, mulle se on heviä aina. Mutta että jos vertailee vanhoja pitkän liiton bändejä, niin aika lailla samaa linjaa siellä mennään. Varmaan on tullut vähän enemmän semmoista monivivahteisuutta. Joo, nykyään ehkä harvemmin bändi soittaa täsmälleen yhden tyylistä metallia, että on mukana monenlaista. Sieltä löytyy niistä raskaampaa osastoa kuin sitten jotain Pink Floydiakin. Kyllä siellä, jos hiukkavaaran käytäviä kuljeskelee ja kuuntelee, niin aika monenlaista säveltä samankin treenikämpän sisältä kuuluu. Että toki siellä on sitä metallia, mutta sitten yhtäkkiä saattaa tulla jotain hempeämpää kohtaa ja muuta. Että ei se enää ole semmoista perus death hip black-paahtoa, mitä se on joskus aikanaan ollut. Hyvä niin. 90-luvun puolivälissä muhoslainen Sentenset alkoi ensimmäisenä suomalaisena yhtenä menestyä Euroopassa. Sentenset lopetti uransa huipulla vuonna 2005. Sen vaikutus Oulun metallikulttuuriin on nähtävissä ja kuultavissa edelleen. Ajatellaan 90-luvun alkupuolelle, niin silloin löi läpi Sentenset ja Impalet Nazarene ja oli kourallinen myös muita levyttäviä bändejä sillä hetkellä että ne, jotka pääsi läpi, ne sitten jäi aika hyvin elämään sen pinnalle. Tällä hetkellä, kun on niin paljon bändejä yleensäkin, jos ajatellaan koko Suomen mittakaavassa tätä metalliskeneä, niin sieltä on hirvittävän hankala erottua ja tosiaan saa sitä ääntä kuuluville. Että bändejä on paljon ja tarjontaa paljon, että voi oikeastaan puhua ylitarjonnasta. Mä en tiedä niinkään se bändin kuolema vaikuttiko se sinänsä, mutta kyllähän Sentenset ylipäätään, niin onhan se ollut hirveän semmoinen niin kuin ovia aukaisia pohjoisen bändeille, että varmasti monet siinä, kun huomasi, että kaverit menestyy niin hyvin tuolla kansainvälisellä markkinoilla, niin se tavallaan herätti sen semmoisen ajatuksen, että hei, että täältä ihan oikeasti on mahdollista muillakin päästä eteenpäin. Ja sitten taas osittain se, että kun he saavat jalansijaa tuolla Saksassa ja muualla, niin kyllä se sitten tavallaan sielläkin sitten herättää sen, että täältä tuleviin bändeihin ehkä suhtautaa vähän vakavammin, että täältäkin voi ihan oikeasti tulla jotakin hyvää musiikkia. Kyllähän tietysti silloin, kun Sentenset haudattiin, niin hirvittävän moni tuttavasta tuntui hirveästi surevan. Ja kyllähän se niin iso tapahtuma oli Oulussa varsinkin. Kumminkin Sentenset tuntuu olevan oululaisen metallikulttuurin lippulaiva siihen aikaan. Tällä hetkellä metallimusiikilla menee lujaa paitsi Oulussa, myös muualla Suomessa. Oulun metallipiirit, no onhan ne kun vertaa kuinka pienestä kaupungista on kumminkin kysymys, niin paljonhan täällä on metallikulttuurin edustajia ja paljon bändejä, mutta kyllähän tietenkin kun kyseessä on tämmöinen 135 000 hengen kaupunki, niin pakosta ne piirit on toisenaan hyvin pienet ja kaikki tuntee kaikki vähintään jonkun 1-2 mutkan kautta. Et sitten tietenkin jonkun verran niitä uusia naamoja tulee esille sitten aina sitä myöten, kun tuo nuoriso täyttää vuosia ja pääsee baariin. Mutta siinäpä se vaihtuvuus sitten olikin. Mun mielestä se on periaatteessa huono juttu, että julistaudutaan, niin kuin esimerkiksi Katri Helena julistautui Heavy Ladyksi.
Koska se on vähän sama, että mä julistautuisin yhtäkkiä tangokuninkaaksi. Laji, mistä en loppupeleissä tiedä mitään, mutta kun se on vaan muotia, niin sitten ollaan asian mukana. Oulussa on paljon bändejä ja suurimmalle osalle on myös löytynyt harjoitustilat. Hiukkavaaran vanhalla kasarmilla treenaa nykyisin lähes 200 oululaista bändiä. Vastoin yleistä luuloa treenikasarmeja ei olla tulevina vuosina purkamassa. Mun mielestä mahdollisuuksia siihen soittoharrastukseen ei ehkä ole Oulun alueella niin paljon kuin ehkä pitäisi olla. Että nyt tähän bändit on hirveän paljon keskittynyt Hiukkavaaraan treenaamaan. Jotenkin tuntuu, että ei sitä ainakaan hirveästi helpoteta musiikkia harrastuksena, metallia harrastuksena. Täällä Oulussa on totuttu aika hyvälle. Tämän treenikämppiä toistaiseksi on aika hyvin. Että tuonne etelä-isossa kaupungissa on muutamassa huomattavasti huonomminkin tilannetta. Kyllä näin. Niitä ei senkään verta ja sitten ne on tosi kalliita. Metallin arkipäivästymistä huolimatta pohjoisen bändillä on myös ongelmia. No just varmaan tuo, että olisi se mukava, että saisi tännekin semmoisia isoja toimijoita, jotka oikeasti kiinnostaisi nuorien tyyppien ja näiden tekemään musaa. Ja siis se meininki, mitä Oulussa tällä hetkellä on, että se on niin kuin yksinkertaisesti totta, että ei tältä kellarista pääse kovinkaan helposti tänä päivänä pois. Meidän managementit ja kaikki on niin, ne on kaikki Helsingissä, että ei Oulussa ole niin kuin yhtään mitään. Me ollaan koetettu paljon tehdä sitten ulkopaikkakuntalaisten bändien kanssa yhteistyötä, että pääsisi tosiaan soittelemaan muihin kaupunkeihin. Esimerkiksi Soulfallen Jyväskylästä ja sitten rovaniemeläisiä bändejä ja näin poispäin. Niin niiden kautta on päässyt muualle soittamaan. Ei tarvitse pelkästään tuolla Heavy-mestassa soittaa. Ja siinä pystyy sitten säästämään niiden roudauskustannusten kanssa. Ei tarvitse kaikkia omia kamoja aina roudata, kun voi niin kuin lainalla sitten toisten orkestereiden vehkeet. No kyllähän täällä on nämä pari paikkaa, mihin saa ihan hyvin keikkoja. Mutta se ongelma tässä on kaikilla se, että miten tältä pääsee pois. Niin se on aina ollut se probleema. Tätä on helvetin vaikea päästä tuonne alaspäin. Metalliskene näyttää Oulussa edelleen ihan hyvältä ja elinvoimaiselta. Täällä on paljon innokkaita bändejä uusia kasvavia kykyjä, että ei se ole hävinnyt se innostus minnekään. Että... No se on juuri se, että sitten se menee huonompaan suuntaan, jos joku asianusta rupeaa kaatua, että ne treenikämppähommat tai sitten nämä esiintymispaikat, teatriat, Lirnaat-klubit ja niitä on nyt tällä hetkellä on niin mahdollista harrastaa ja keikkailla. Keikkakulttuuri Oulussa on vahva. Vaikka Heavy-mesta on kaupungin ainoa virallinen metallibaari, heavy-keikkoja järjestää myös muun muassa Nuclear Nightlabissa, 45 Spesiaalissa ja Teatrialla. Keikkapaikkojen lisäksi rock- ja metallihenkisiä pubeja keskustan alueelta löytyy useita, ja esimerkiksi Kuluman erikoisrinkkeihin metallimusiikki kuuluu olennaisena osana showta. Villen bändi Akma on yksi tämän hetken kuumimpia oululaisia metallibändejä. Akma on perustettu 2001. Aloitettiin soittamaan vanhassa öljysäiliö varastorakennuksessa, jossa oli tilaa varmaan muutama neliöitä. Siinä oli rummut sylissä ja kitarat oli ängetty sinne ja 8 tuntia veivattiin päivässä muutamaa biisiä. Nyt on ollut sitten taas 10 vuotta ollaan oltu pystyssä.
Oulussa järjestettävä Jalometallifestivaali kerää joka vuosi kaupunkiin metallimuusikoita ja faneja ympäri maailmaa. Totta kai nehän pitää tavallaan sitten Oulun siellä niin kuin ihmisten ja asiakkaiden mielissä koko ajan, kun on tämmöinen festari, missä on, niin kuin keskitytään just siihen metallimusiikkiin, niin ei painota unholaan sitten siinä kohtaa, että se pitää niin kuin sen, ketä kuuntelee sitä musiikkia, niin se pitää siellä mielessä. Ja totta kai se antaa sitten uusille bändeille, että nyt meillä se 3. lava oli justiin semmoinen, missä oli sitten tämmöisiä pieniä bändejä, tai ei pieniä, vaan sanotaan aloittelevia bändejä, ja mitkä ei ole vielä päässyt sinne niin kuin ison kansan tietoisuuteen, niin annetaan semmoinen mahdollisuus esiintyä ja saada sitä esiintymiskokemusta ja tämmöistä. Niin. Radio Mikalla lauantai-iltapäivisin kuuluvan Oulun Rokka-ohjelman kautta myös tuntemattomammat bändit saavat musiikkia radioon ja yleisön tietoisuuteen. Kyllä ne sillä on, että siinä jollain lailla täytyy olla sidos Oulu, että Oulun alueelta, että kyllä mä voin esimerkiksi tehdä jostakin, vaikka jos bändi on Haukiputaalta tai Muhokselta, niin ilman muuta, mutta en lähtisi kyllä tekemään mistään tamperelaisesta tai jyväskyläläisestä bändistä. Kyllä siinä on nimenomaan se ajatus, että nimenomaan se oululaisuus on siinä se juttu. Kyllä se siinäkin huomaa silloin, että vaikka ei ole tietoisesti siihen pyrkinyt, niin kyllä sitä väkisenkin tulee vähän metallipainotteinen sitä ohjelmasta, että kyllä se huomaa siinäkin, että Oulu on nimenomaan semmoinen metallibändien kaupunki. Huolimatta heavywaren runsaasta määrästä katukuvassa, metallihenkiset vaatekaupat eivät ole Oulussa juuri menestyneet. Oululainen Northern Tribe vaatekauppa on onnistunut välttämään alan sudenkuopat. Ajatus oli siitä, että bändipaitoja on maailma täynnä ja tämmöistä. Ja sitten haluttiin luoda näille karvapäille omia kampesarjoja, jotka ei periaatteessa leimaamu mihinkään bändiin. Ja sitä mukaan niitä on syntynyt noita kampesarjoja eteenpäin meidän sairaasta päästä ja tuotu samalla pohjoista aika paljon esille. Eli niin kuin nimikin sanoo, niin Northern Tribe, ja sitten siitä on syntynyt sitten näitä muita vaatesarjoja, Citizen of Sodom ja Legion of Doom ja niin edelleen. Että pääasiassa, että se on vähän niin kuin, voisiko sanoa, että biisien luontia tämä on tuleva visuaalisesti. Oulu on sanottu Suomen metallipääkaupungiksi, mutta onko se sitä todella ja miksi? No mun mielestä se on niin kuin Suomen metallipääkaupunki. Täällä on tosi kova taso bändeissä, paljon bändejä ja pääasiallisesti heavy-musiikkia. Siis tokihan täällä tuntuisi olevan hirveästi bändejä, hirveästi metallia kuuntelevia ihmisiä. Ja sinänsä mahdollisuuksia siihen, että soitetaan metallia tai ainakin esitetään metallia. No tietenkin kaikki kornetsaisethan voi heittää tietenkin ihan heti mäkeen, että eihän se tämä ilmasto eikä mikään vaikuta, se on ihan paskapuhetta. Että se on varmaan joku tommonen pyörä, joka lähtee, että kun on ehkä tällä sitten niin kuunnellaan niin paljon metallia, että se sitten tavallaan niin kiertää tuossa niin nuoremmalle polvelle koko ajan ja sitä rattaa. Ja ehkä se on joku semmoinen siitä johtuva juttu, mistä sitä tietää. Varmaan ainakin osittain se liittyy sillä, että kun ajattelee Oulua sillä on ihan ilmastonkin kannalta, että täällä on kuitenkin pitkät ja kylmät talvet, niin ehkä se ei sitten oikein herätä semmoista fiilistä, että haluaisi jotakin surfirockia lähteä soittaa. Että varmaan se osittain ja osittain varmaan sillä perinteelläkin se liittyy, että se on sitten jotenkin luontevaa, että bändit alkaa täällä soittaa metallia, kun niin monet on sitä tehnyt jo aikaisemminkin. Nykyään on aika paljon muutakin täällä ja toisaalta metallia on niin paljon muuallakin. Se aina vähän varmaan tuo. Mä en tiedä, onko nyt mitään tarvistakaan asettaa sen kummempaa pääkaupunkia metallille tai millekään muulle. Helsinki on ihan hyvä pääkaupunki. Se on ainakin ollut. Ehkä ei niin paljon enää, mutta joku hyvä bändi siihen, mikä nousisi samalla, niin ehkä se pääsisi helpommin siihen samaan asemaan, mitä se on. No se on ainakin tällä hetkellä mun mielestä vähän paskapuhetta. Niin. Ei se kyllä oikein pidä paikkaansa. Kyllä se Helsinki on varmaan siinäkin pääkaupunki. No on tietenkin. Totta kai se on semmoinen lause, millä saa aina eteläsuomalaiset
kynsille äkkiä, että sitä nyt on hankala sanoa. Onhan se komiaa sanoa, että Oulu on Suomen metallipääkaupunki ja kyllä kai sitä tulee itekin ihan niinku vittuille sepä sanottua, jos ei muuten, kun muun paikkakuntalaisten bändien kanssa ollaan tekemisissä. Tämä varmaan oli 10-20 vuotta sitten mun mielestä semmoinen juttu, mikä piti paikkaansa. Mutta tätä nykyään varmaan metallia vetää joka kuppilassa pitkin Suomen maata, että Lordien ja muiden takia rockista tuli mun mielestä liiankin mainstreamia ja se kapina ehkä vähän on kadonnut jonnekin.